Eli tässä on tää mun asunto on tässä ja miten mä nyt tästä selittäisin, tässä on tietokoneet ja Me kyllä korostetaan täällä tosi paljon sen oman kodin merkitystä ja jokaisen asukkaan kanssa käydään läpi esimerkiksi se, että miten hän haluaa, että hänen kotiinsa tullaan, että koputetaanko vai tuleeko hän itse avaamaan ja jollain voi olla vaikea herätä aamulla, niin sitten häntä käydään siellä ihan herättämässä. Aika paljon mä oon kumminkin tuolla liikenteessä ulkona, mutta yleensä jos mä oon tässä, niin mä sitten on tietokoneella. Tässä on yhteinen keittiö, missä voi keittää kahvia iltapalaa. Se on tosi tärkeää, että me mietitään ja asukas jää itsekin miettimään, että mitä se tarkoittaa, että hänellä on se oma koti ja oma itsenäisyys päättää niistä omista asioista. Välillä pelaa. Ja sitten tämä kehittäminen on kyllä sellaista, että mihin me otetaan avoimesti kaikki asukkaat ja henkilökunta mukaan ja vielä haastettaisiin omaiset ja verkostokin, jos vaan saataisiin. Sitä me tosiaan tehdään tällä EDIN mallilla.